Heippa hei! Tammikuun ison tytön plannerointi. Ja mä siitä sanoinkin jo silloin, kun mä tätä kittiä käytin tonne jonnekin viikolle, että mä tuun käyttämään tätä tammikuun kuukausi aukeamaan. Ja näinhän siinä kävi, koska en oo löytänyt mitään sellaista kittiä, mistä mä tykkäisin ihan mega paljon. Ja mä kerroin myös siitä, että mä tulen muuttamaan mun kuukausi aukeaman koristelutyyliä tai ei koristelutyyliä, vaan sitä tyyliä, että mitä mä sillä teen tässä isolla tytöllä, koska mulla on se pieni ja sinne kuukausi aukeamaan riittää, kun mä merkkaan kaikki laskut ja kaikki tommoset tylsät asiat, niin tässä on nytten se, miten mä koristelen mun ison tytön kuukausi aukeamaa tästä eteenpäin. Ja mä zoomaan vähän lähemmäs, niin mä voin jotenkin ehkä näyttää teille. Näytetään vaikka, että tässä on nyt eka puolisko. Ja tänne tosiaan minä kirjoittelen sitten asioita. Noin, mä en nyt jää sen enempää teille näyttämään niitä, mutta mä kirjoitan tänne niitä asioita, että mitä on tapahtunut ja niinku ne semmoset pääasiat, että sit joinain päivinä ei oo mitään, että nyt ei oo vielä näitä päiviä edes tapahtunut, joten niitä ei tietenkään sitten oo kirjoitettu tonne. Mutta tähän tyyliin, ja sitten taas vähän kauemmas, niin se näetti jotakin noin. Niin tähän tyyliin, ja mä tykkään tästä siis ihan mega paljon, ja täällä on foilia aika paljon, ja tai no, aika paljon, mutta jonkun verran, ja sitten tosiaan tää on glossy tarra, niin se näyttää ehkä vähän mega kiiltelevältä, ehkä se on se oikea sana, noin, olisiko toi hyvä. Ja tosiaan nyt on tammikuun, mä en oo ikinä koskaan aikaisemmin jämätarroilla koristellut kuukausi aukeamaan, joten tämä tulee olemaan mielenkiintoista. Ja ehkä mä näytän nopeasti, mitä mulla on jäänyt jäljellä. Mulla on siis yksi iso fullboxi, jonka mä aion laittaa tänne kulmaan. Kyllä nyt on suunnilleen tossa kamerassa. Ja sitten on näitä tämmösiä pieniä, mitkä on, ne ei oo ihan täysin, mutta koska tossa toi ylimmäinen suikhade tossa, niin jos mä jätän sen laittamatta, tai sitten alemman tai jonkun, niin nää on aika kivasti ton boksin kokoisia. Nyt vaan pitää jotenkin sitten säätää. Sitten on näitä otsikoita, joita mä en tarvitse muuta kuin ihan muutaman tänne sivusuikaleeseen. Glitterisuikaleita. En tiedä vielä mihin mä niitä käytän, ja sitten on näitä puolibokseja ja noita, ja sitten tänne sivukaistaleeseen mä laitan näitä ombrelistoja, ja sitten tietenkin päivien peitotarrat ja numerotarrat mä laitan tonne, ja sitten nää kaksi to buy ja to do jutut mä laitan myös tänne, ja sitten on näitä, mutta näitäkään mä en nyt tarvitse, että nää jää sit roikkumaan jonnekin stasheihin. Tammikuusta sen verran, että meillä ei oo sinne nyt sellaisia juttuja niinku tähän planneriin merkattavina muuta kuin ainoastaan mun tyttären lääkärikäynti ja mun pojan synttärit ja mun siskon synttärit mä merkkaan kanssa jotenkin pienesti, mutta siis nämä pohjathan tulee nyt olemaan aika lyhyitä tai niinku tyhjiä, koska mä täytän niitä sitten sitä mukaan kun kuukausi kuluu. Pikkutytön kuukausiaika mun pitäisi vielä täyttää ja sinne tulee kaikki ne tylsät. Ja sit mulla on, tää on vissi jotain Michaels washia, joka siis sopii mun mielestä noista väreistä, kun tässä on mintavihreätä ja vaaleanpunasta, niin kuin tuossa kitissä, niin ne sopii aika kivasti ja mun kynteenkin. Noin. Niin mä ajattelin, että se sopii ja mä aion peittää tän yläosan ja tietenkin, koska tää on vähän läpikuultavaa tää washi tape, niin se sitten siitä varmasti näkyy jollakin tavalla läpi, mutta se ei haittaa. Otetaan ihan chillisti. Mä en tiedä, mihin mun viivotin on mennyt, joten he, kuulitteko? Mulla on kulkusia pöydällä. Koska miksei? Kulkusit on kivoja. Niin mä käytän nyt jotain muovin palasta. Tää on jostain kehyksestä otettu se muovijuttu pois siitä, koska mä käytin sitä kehystä askarteluihin, niin mä en tarvinnut sitä.
toivottavasti mä en nyt muumisen hirveästi, mutta todennäköisesti mä muumisen ihan siis mega paljon, koska muumina on tosi kivaa ja mä tykkään muumisemisesta. Mun on pakko kääntää mun planneri, kun... Mä katsokaa, miten ihan toi foili näyttää. Meneeköhän nää nyt? Osuukohan nää nyt kohdilleen sitten nää kuviot? No ei tietenkään. Mä haluan, että ne osuu. Fuck. Ei se osu. Varmaan siksi, koska tää on eri päin. Kyllä mä tän vielä selvitän, että miten mä saan nää osumaan. Mä haluan, että toi kultainen menee samalla kohdalla tuossa ylhäällä ja alhaalla. Näin. Ja mä nyt peitän tän koko yläosan täältä. Noin. Mä osasin. Tiedättekö, miten vaikeaa veitsen käyttäminen on oikealla kädellä, kun on vasuri? Se on tosi vaikeaa. Se on siis ihan sairaan vaikeaa. Joulu meni. Ja nyt tosiaan on tammikuu tulossa. Nyt ei ole vielä ihan tammikuu. Nyt on 27. päivä joulukuuta. Ja sitten mä vielä... Täältä peitän tämän toisen puolen. Ja hetki. Joo, pistä. Ja tammikuu on siitä kiva kuukausi, että silloin mun keskimmäinen poika täyttää 9. Ja se on jotenkin ihan sairasta, että se muka täyttää 9. Että se on niinku nyt sit... Virallisesti sen ikäinen, että aikuisen seurassa se saa mennä katsomaan K12 elokuvia. Eli siis esimerkiksi vaikka Jumanji, mikä nyt pyörii tuolla leffateatterissa. Ja mä haluan mennä katsomaan sen ja mä ihan siis mega mielelläni haluaisin mennä katsomaan sen mun molempien isojen poikien kanssa. Ja nyt jostain syystä mä en laittanut tätä washia niin alas kuin tuolla toisella sivulla. Ei se haittaa. That's cool. Niin mä haluaisin mennä katsomaan sen mun molempien poikien kanssa. Mutta mä en tiedä, jaksaks mä oikeesti odottaa tonne tammikuun loppuun asti, kun mun poika on silloin syntynyt. Ja mä oon niin semmonen hyvis. Mun esikoinenhän jo sanoi mulle, että ei meidän tarvitse kertoa, että ei se haittaa. Vaikka se ei ole ihan oikein ikäinen. Mut mä oon niin hyvis, että mä en halua huijata niitä sitä henkilökuntaa, koska jostain syystähän niihin elokuviin on se ikäraja laitettu. Ja niin. Tuolta näyttää nyt toi yläosa ja vähäks on kiva. Uii. Täytyy katsoa vielä, että laitaks mä sinne jotain koristusta tai jotakin. En tiedä vielä. Mä en oo vielä niin pitkällä mun ajatuksissa. Nyt seuraava asia on noi päivien peittovarrat ja noi pampulat paikoilleen, jotta minä saan tästä... Ai niin, hei. Tässä oli tää. Jotta mä saan tästä plannerista maanantai alkusen, koska... Vaikka mä nyt en käytä tätä, tietenkin nyt tää ei toimi. Tää on toiminut niin nätisti monta päivää. Ja sit mä vielä rikoin ton. Et jos sais vaikka noin jotain järkeä sit. Hei, miksi tää ei? Tää on niin pehmeä tää sivu varmaan, että sen takia se ei tohon suuntaan se nyt toimii. Noin. Olkoot. Se ei haittaa. Tää näyttää nyt ihan mun plannerilta taas. Ja mä toivon, että toi, joka tuolla mua nyt huutelee, ei ole minun tyttöni, että hänellä on joku ongelma. Se voi olla, että hän on ja huutelee minua. Se on tätä äidin elämää. Mä en muista enää, mistä mä äsken puhuin, mutta siis mä haluan, että vaikka mä en käytä tätä funktionaalisesti, niin että se alkaa silti maanantaisin, kun mun on helpompi sitten seurata. Että... Mitä minun elämässäni on tapahtunut? Hei, miksi tää ei voi toimia nyt kun mä kuvaan? Miksi se toimii aina videon ulkopuolella? Se varmaan tietää, että mä rupesin kuvaamaan ja sen takia se ei toimi.
olkoot, mä en jaksa tapella. Jos on kerran noin kakkapää. Noin. Niin. Mä en oikein tiedä, mitä mä nyt tässä kertoisin, kun mä näitä laitan paikoilleen. Muuta kuin sen, että hei, 2018 on ihan nurkan takana ja 2018 alkaa maanantaista, mikä on siis mulle itselleni semmonen, että wihii! Koska true story, kun olin lapsi, mun oli tosi vaikea ymmärtää sitä, että minkä takia kuukausi voi alkaa vaikka keskeltä viikkoa. Tai minkä takia vuosi voi alkaa. Mulle ei jotenkin istunut päähän se, että se ei nollaannu se tilanne siitä, vaan se jatkuu siitä, mihin se on jääty. Ja mä olin jo varmaan ehkä 10-11-vuotias ennen kuin mä pystyin hyväksymään sen asian. Kyllä. Mua vähän ahdisti se, että joku kuukausi alkaakin vaikka lauantaina. Koska eihän se nyt käy. Kyllähän lauantai on viikonloppu, niin eihän silloin mitään kuukausia aloiteta. Maanantaina alassa. Mut joo, mä pääsin yli tästä järkytyksestä ja mä olen ihan sinut. Niin nytten kun vuosi alkaa maanantaina, niin mä oon aika jees fiilareis tästä. Nyt mä laitan nää pampulat ja sit mä jatkan pärättämistä, mutta mä en kerro mitään noloja asioita enää itsestäni. Dodin. Ne on nyt paikoillaan ja tosiaan mun poikani synttärit, mä voisin itse asiassa merkkaa ne nyt heti nyt paikalla. Mä en halua mennä tekemään tosi pusuikla, että koska mun ei voisi vähän kiinnostaa. Mä laitan sinne tämän peura puoliboksin, koska se on mun lempariboksi. Ja sitten mulla on tällainen näitä foilitarroja. Mä oon aika varma, että mulla on jotain lahjapaketteja täällä, niin mä haluun laittaa mun pojalle jonkun lahjapaketin. Ehkä tämmösen ihan mega ison. Laitan sen tänne. Noin. Me ollaan ostettu sen synttärilahja jo, koska me ollaan kaukaa viisaita. Ja ostamme sen silloin, kun se on halvalla. Ja mä kirjoitan kummalla kynällä mä haluaisin kirjoittaa. Ehkä mä kirjoitan tällä. Tää tosiaan, tää kitti on mattaviinyyliä. Niin mä haluan kirjoittaa mun mä en selkeästi pysty puhumaan lausetta loppuun asti, kun mä kirjoitan. Mutta mä haluan kirjoittaa mun pojan nimen tänne. Ja tietenkin mä kirjoitin sen tikarumasti, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa. Ja hän tosiaan täyttää 9 vuotta. Ja tää on ollut kyllä mielenkiintoinen matka. Mä en nyt halua ehkä mennä mihinkään yksityiskohtiin, mutta mun lapsi, tämä nuori herra, syntyi sydänvian kanssa ja se oli meille ihan täys ylläri, kun hän tuli tähän maailmaan semmoisella rytinällä. Se tuli hätäsektiolla noin 8 minuuttia siitä, kun hätäsektio oli nostettu ilmoille. Niin 8 minuuttia sen jälkeen se sitten tupsahti tähän maailmaan ja kiirrätettiin teho-osastolle ja elvytyksen kautta saatiin sitten hengittelemään ja siitä alkoikin meidän taipaleemme. Hän on nyt täysin terveeksi todettu ja oli 2,5-vuotias, kun on todettu täysin terveeksi, mutta se ensimmäinen 3 kuukautta oli kyllä hyvin kamalaa aikaa meidän elämässä. Mä en itse muista siitä ajasta paljoakaan. Toitte varmasti kyllä täysin ymmärtää sen ja siitä selvittiin ja nyt se on tommonen reipas Einstein.
herra, en mä sitä tuohon kuule savuksia voi laittaa. Huhhuh, mitenkä mä nyt sen tollain. Mutta joo, hän on semmonen kevyt 142 senttinen poikanen. Mä itse olen 164 senttiä, niin voitte arvata vaan miten poika naureskelee, kun se vaan saa äitiä koko ajan enemmän ja enemmän kiinni. Minua ei paljon naurata, kun poika kasvaa kohta ohi. Se on mennyt isoveljestäänkin, niillä on vuosi 10 kuukautta ikäeroa, niin meni tossa hetki sitten. Isoveljestään ohi, mikä on isoveljelle vähän kova paikka. Mä laitoin sen, pitäisikö mun vähän lähemmäs tulla, niin näette vähän, että mitä mä täällä sivukaistaleessa nyt teen. Mä laitoin sen fullboxin tonne noin. Ja mä sain sen myötä sitten tyhjän arkin, mikä on mulle aina ihan hirmu. Tässä varmaan semmonen happy dance. Noin. Niin mä sain tyhjän arkin ja nyt mä haluan laittaa tänne nää pikku listat. Ja mä aion, miksi nää ei oo saman paksusia? Ja mä aion käyttää niiden välissä. Vähän glitterisuikeleita, jotta mä saan tätä tilaa kulutettua, koska mulla ei tule kuin yksi tommonen fullboxi. Eli mä en nyt kykene tähän, jos mä en oo kamerassa, en kun siis en olekaan, niin olen pahoillani siitä. Noin. Nyt olen taas ja sit laitetaan sinne tommonen oikein tumman pinkki glitterisuikale. Joo. En mä nyt usko, että mä enempää tosta mun pojasta kerran, mutta ihan siis semmonen, että tämmöstä on meillä ollut silloin melkein 9 vuotta sitten. Hän on syntynyt siis päivälleen jouluaatosta kuukausi jouluaaton jälkeen. Nyt mä mietin, että minkäköhän lista mä laittasin tohon. Mitäköhän mä laittasin? Tsypai on tuolla jo. Ja ei, voi hitsi. Ehkä mä laitan vaan tollasen rememberin. Ja sit oisko Mintu vihreä boksi. Aika kiva. Ja sitten tosiaan meillä on mun tyttären kanssa lääkärikäynti. Silloin jossain päivänä. Jonnekka sitten menemme. Voi hitsi, mitäköhän mä tohon laittasin. Ehkä kun mä mietin näitä, että kun täällä olisi tää 4 päivää, niin mähän voisin käyttää nää tänne. Mut emme kyllä halua. Turhaan minä edes tommosia puhun. En minä halua. Okei. Okay. Onko täällä mitään? Ei ole. Ei ole mitään. Ehkä mä... Tämäkään ei mahdu tuohon kokonaisuun. Nyt on tää on tämmöstä muminaa, koska mä yritän... Hei! Minä keksin. Katsokaps tätä. Mä laitan tätä tähän. Ja sitten mä höyläilen sitä tuolla veitsellä. Oikealla kädellä höyläilen sitä vielä, koska... Miksipä ei? Tää on niin vaikeeta. Mä en ymmärrä, miten te oikein kätissä pystytte tähän. Tää on niin vaikeeta. Mä täytän tällä tän tilan ja sit jos mä löydän jonkun dekotarran jostakin tuolta mun stasheista, niin mä laitan sen tähän näin. Todellakin kyllä videon ulkopuolella. Koska... En halua alkaa etsiä sitä tässä. Ja mä en edes osaa leikata näistä saman mittaisia näistä laserista. Hyvin mä vedän, mutta se ei haittaa. Olkoot noin. Mä vielä mietin, että jatkaks mä tota vielä yhdellä suikaleella, mutta se on sitten myöhemmin. Mä yritän nyt saada tänne, että tästä oikeasti ei tuu mikään ihan mega pitkä, koska mä haluan todellakin merkata tänne noi asiat, mitkä mä olen tänne itselleni lapuilla laittanut. Joten nyt hop hop hommiin siitä nainen. Tämän urologihomman mä laitan tänne tälle.
tämmöisellä isolla boksilla, koska siinä oli kaiken näköisiä eri juttuja. Noin. Mä merkkaan sen myöhemmin mun suu. Ja sit nyt varmaan kaikki huutaa siellä, että sä huomaa, että toi on ihan väärä päivä. Väärä päivä. Se olisikin hyvä, kun mentäis sinne torstaina ihmettelemään, että hetkinen, teidän piti tulla eilen. Hupsis. Tohon mun pitäisi löytää semmonen stetoskooppi. Mistäköhän mä sen löydän? Mutta mun siskon synttärit mä merkkaan tänne. Se täyttää jonkun verran vuosia. Mä en ikinä. Ehkä 24. Se voisi olla. Se voisi olla. Mua ahdistaa, että se on niin nuori ja mä oon niin vanha. Oikeastihan mä en oo vanha, mutta kyllä mä koen, että mä oon. Mä mietin, että haluuks mä laittaa näitä vai pitäisikö mun laittaa näitä vasta sitten. Myöhemmin. Kun täällä ei nyt oikein oo. Mutta se lääkäritarra mun pitää kyllä löytää ja mä joudun kyllä nyt kaivamaan mun tarroja. Mä oon tosi pahoillani siitä. Mä en edes muista, että onko mä laittanut mitään kivemmän näköisiä lääkäritarroja minnekään itselleni. Mä nyt siis selaan mun punaista tarrakirjaa tätä. Etsien täältä jostakin lääkärikuvia. Hei, mä löysin stetoskoopin. Tämmösiä Libyan Cone tommosia stetoskooppia ja sinnehän voisi vaikka iskeäkin. Minkä välinen se laatikko oli? Vihreä. Ja pinkki tietenkin. No, tap. Ja Libyan Cone tarrat on muuten muovitarroja. Ne on semmoista muovivinyyliä. Ei mattavinyyliä, vaan muovivinyyliä. Niin ne sitten on niinku ihan mega ohkaisia. Mä yritän täältä videon ulkopuolelta kaivaa, kun kuuluu nyt tuommoista rapinaa. Mulla on täällä. Mä tästä saatoin jollain videolla mainita, että mä olen nyt ihan siis, mä en edes tajunnut, että mä oon näin lähellä tossa vähän kauemmas, niin näettekin jotain. Saatoin jollain videolla puhua tästä tarrasta, missä lukee siis Happy New Year, niin mä haluan laittaa sen tänne, koska onhan tää nyt, vai pitäisikö se laittaa hei tänne? Mä laitan sen tonne ylös. No enkä halua. Olisit nyt huutanut mulle, että se on huono idea. Ja sit jos tää lopettaa kuvaamisen, niin... Sorge. En mä osaa laittaa tätä. Mä en niinku... Mun ajatus ei kykene. Mä haluan sen. No, ei voi mitään. Olkoot se noin. Noin. Ja sitten mä haluan peittää täältä nämä. Noin. Ja sitten ton. Ja koska. Okei. Okay. Tää oli ehkä maailman vähätarrasin ja maailman tylsin tällainen video. Mutta siis tässä on nyt se pohja, mistä mä lähden sitten rakentamaan ja koristelemaan. Ja mä näytän teille sitten sen seuraavan kuukausi aukeaman yhteydessä sen seuraavan. Näitä mä en nyt vielä peitä, koska mä en vielä tiedä näistä pullboxeista. Hei, muuten tyhjä arkki. Wup. Niin... Mä jätän nää tänne planeriväliin ja sitä mukaan, kun tammikuu kulkee eteenpäin, niin mä koristelen tätä aukeamaa sitten näillä tarroilla ja muilla tarroilla. Ja mä näytän tän teille sitten seuraavalla videolla. Kiitos niille, jotka jaksoi katsoa maailman tylsimmän videon loppuun asti. Oli kiva, kun kävitte kurkkimassa. Nähdään taas. Heippa!